No niin, nyt kutsumme, täällä oli siis 12 kilpailijaa, ja nyt kysymme järjestyksessä, siis ihan satunnaisessa järjestyksessä kolme sijoittunutta. Eli Sonja ja Lumi. Ella ja Käpy. Älä sano Jemina ja Tähti. Sekä Jemina ja Tähti. Voi vitsi. Luokan kolmanneksi sijoittui Ella ja Käpy. Voi ei. Luokan toiseksi sijoittui... Please, sano Jemina, Tähti. Sijoittui... Sonja sekä Lumi. Hei! Mitä mä nyt teen? Woohoo! Onnittelut sijoittuneille ja kaikille. Nyt voitaisiin tehdä se kotiin. On yksi kaikesta mahdollisuudesta. Tosinkin voitaisko me yhdessä hoitaa Tähteä? Joo, voitais.